Heräsitkö meteliin? Joo, ja kun mietin noita täräyksiä, en saa unta. Saa nähdä, tuleeko vielä toinen. Jysähdykset tulevat pohjoisesta. Ai, minä luulin, että idästä. Vuorilta ne tuskin tulevat. Epäilen, että noidalla on asian kanssa jotain tekemistä. Miksi noita pitäisi semmoista melskettä? Eihän sitä tiedä. Noidat ovat luihuja. Menen huomenna poliisimestarin puheille. Hän saa luvan tehdä metelistä lopun. Isä, ei siinä taida olla järkeä. Miksei? Ensimmäinen jytkäys herättää minut ja sitten jään odottamaan toista, joka saattaa jäädä tulematta. Voihan olla, että jysähdykset ovat kaikua jostain kaukaisemmasta. Ai? Aivan. Nuuska Muikkunen on sitä mieltä. Tarkoitatko, että jysäykset tulevat mereltä? Niin Nuuska Muikkunen arvelee. Ties vaikka merirosvot pamauttelisivat. Minä kyllä veikkaan yhäti noitaa. Jysäykset kuuluvat noita metsästä. Mitäs te kaksi täällä puuhaatte? Odotamme toista jyrähdystä. Saatte odottaa turhaan. Mistä sinä sen tiedät? Viime yönä jysähti kahdesti, eikä peräkkäisinä öinä ole ollut koskaan kahta jysähdystä. Paitsi nyt. Kuulitteko, ääni tuli selvästi tuolta? Idästäpäs. Ei, tuosta suunnasta se tuli. Siitä ei ole epäilystäkään.